Aivan liian harva kuusi. Tiedättekö te mitä? Joulu on täällä eikä meillä ole vielä kuusta. Mutta onneksi on kalastajan joulukalenteri. Viimeinen luukku, numero 24. Täällä se on vähän isompi luukku kuin nuo muut. Jännityksellä odotetaan, mitä tulee luukusta 24. Täällähän oli tämmösiä vähän toisen näköisiä jikipäitä. Nuissa on tommoset ihan pienen hennot nuo pyrstöt. Sitten tuli joku lappu. Mitähän täällä lukee? Hei, täällä tuli käyttöohje niihin kaikkiin juttuihin, mitä joulukalenterista tuli. Eli siellä on tullut ukkoa, sirppiä, tieraa, louhi. 2/4, niin tää on tiera. Tässä on tuo pää tuommoinen. Tehokas jiki ahvenelle ja kuhaan. Kyllä. Ja kyllä melkein me nopeaa katon, niin me on saanut nämä kaikki. Jos siinä muutama luukko oli tyhjänä, niin mä oon laskenut, että mä oon saanut niistä luukuista ne mitä pitääkin. Oikein mukava, kun katsoit video ja seurasit tätä joulukalenteria. Ja nyt alkaa sitten uusi vuosi ja uudet kujeet ja katsotaan, jos olisi se 1000 tilaajaa täynnä. Tänä päivänä on 980, että vajaa 20 varmaan tilaajaa, niin on se 1000 täynnä ja se on se maaginen luku. Jos haluat antaa mulle joululahjan, tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut ja paina peukkuja. Saa laittaa vaikka joulutoivotukset kommentteihin. Ei muuta kuin kiitos ja näkemiin.